Patmos-lähetys piti kuluneena viikonloppuna Rovaniemellä vuosi 2015 Profetiassa nimisen tilaisuuden, ja siellä oli pääpuhujana Leo Meller ja vieraana myös mediapastori Markku Vuorinen Patmos-lähetyksestä tutut henkilöt. Ja tilaisuudesta jäi mieleen, että vuosi 2015 tulee olemaan erittäin raskas maailman historiassa ja myöskin kristittyjen kannalta. Ja paljon puhuttiin lopun ajoista, ja oikeastaan raamattu opetus, jota Leo Meller piti, niin perustuu tämmöiseen psalmin jakeeseen, joka korostaa sitä, että se lopun ajan seurakunta, lopun ajan kristityt, se kärsii, se joutuu kokemaan vaikeita asioita, mutta samalla se ylistää aivan erityisellä tavalla. Ja Leo Meller korosti, kuinka suurin ylistys, korkeimman asteen ylistys on sitä, että ihminen ymmärtää ja haluaa ymmärtää Jumalan suunnitelman tässä ajassamme. Ja ihan tämmöisenä maallisena tietona, ihan poliitikkojen välittämänä tietona, Leo Meller kertoi, että Israeliin tulee tänä vuonna sota. Ja siellä muun muassa kaivetaan laajoja maanalaisia sairaaloita, ja näihin sitten kerättiin kolehti, ikään kuin rakkauden lahja. Ja Patmos lähetyshän on valtavasti onnistunut keräämään rahaa näillä erilaisilla keräyksillä, muun muassa operaatio Joulun lapsi -keräyksen kautta ja muutenkin. Ja se, mikä kiinnitti huomiota, millään tavalla ei painostettu antamaan, vaan kehotettiin mielessään pohtimaan, että onko minun aihetta lahjoittaa tähän kolehtiin vai laitanko rahan johonkin muualle, ja minkälaista manipulointia ei ollut. Tilaisuudessahan ei ollut musiikkia varsinaisesti, no kolehdin aikana soi semmoinen rauhallinen sähköpiano taustamusiikki C-duurissa, että siinäkään ei ollut mitään semmoista rytmikästä musiikkia, joka innostaa ihmiset sitten mahdollisimman hiljaiseen kolehtiin laittamaan seteleitä äänettömästi, välttämään kolikoiden kilahduksia. Mutta tosiaan ei mitenkään valoisaa vuotta, vaan poikkeuksellisen raskasta vuotta ennakoi tämä Patmos-lähetyksen vuosi 2015 Profetiassa kiertue täällä Rovaniemellä, ja täältähän kiertue jatkui Kemijärvelle ja itäiseen Suomeen, ja kiertue alkoi jo Seinäjoelta edellisenä päivänä, kuin Rovaniemellä käytiin. Rovaniemellä tämä kiertue oli siis sunnuntaina 4. päivä tammikuuta. Ja Patmos-lähetyshän jatkaa sitten nyt nettiradiona tätä omaa radiokanavaa, mutta edelleen Radio Dayssa useita viikkotunteja on ohjelmaa taivaan ja maan väliltä, ohjelma, josta Leo Mellerkin on tuttu, hänen raamatun selityksensä siellä ja muutenkin kyllä jakavat mielipiteitä, herättävät ristiriitoja, mutta ovat ansiokkaita. Minusta on sinänsä ansiokasta, että raamattua tutkitaan ja kuitenkin Jeesuksen sovitustyöstä ja kasteen merkityksestä, siitä, että tarvitaan uskoa ja kaste, niin siitä ollaan selvästi yksimielisiä Leo Mellerin ja Suomen kristikunnan suuren enemmistön välillä. Tosin Patmoshan ei ole sitoutunut tunnustuskuntiin, että Patmos sinänsä mielestäni suhtautuu avoimesti sekä luterilaiseen että vapaiden suuntien kasteoppeihin. Mutta tosiaan tätä ylistystä, sen merkitystä ja herätystä, hengellisen herätyksen tarvetta, sitä, että hengellinen herätys on sydämen tila oikeastaan samalla tavalla kuin ylistyskin. Että ylistys ja herätys ovat ihmisen sydämen tila, oikeanlainen suhtautuminen Jeesukseen ja Jumalaan. Sitä, että ylistetään Jumalaa sellaisena kuin hän on, eikä ylistetä pelkästään jotakin ilmiöitä, jotakin asioita, jotakin hyviä lahjoja. Totta kai on niistäkin tärkeää kiittää, mutta tärkeintä tosiaan on ylistää itse Jumalaa ja tahtoa. On tärkeää, että ihminen tahtoo ymmärtää hänen suunnitelmansa tässä ajassa ja tänä uutena vuotena, joka on alkanut Euroopassa, Ranskassa synkillä terrorismin uutisilla. Ja tosiaankaan helppoa vuotta ei Patmoksen tilaisuudessa esittämien tietojen mukaan niin helppoa vuotta ei ole luvassa kristikunnalle ja muutenkaan tälle maailmalle, mutta Raamatun sanoma kuitenkin välittää toivon ja ennen kaikkea uskon toivon rakkauden sanomaa, joka on kaikkea kärsimystä suurempi.